Antti, mitä sinulla on sydämellä? No kuule Irma, tällä hetkellä mä mietin tosi paljon sitä, että mikä on Suomen ja suomalaisten tulevaisuus. Mihin suuntaan lähdetään kulkemaan? Miten me ollaan osa ratkaisua globaalissa ilmastonmuutoksessa? Ne on tärkeitä asioita meille kaikille. Mitä sä tarkoitat tuolla? No sitä, että kyllä Suomella ja suomalaisilla erityisesti on oikeus odottaa parempaa huomista kuin mitä tänään on. Ja se on tärkeä asia meille kaikille. Uskon, että meillä on kaikilla sama suunta tässä suhteessa. Ja miten tuohon tavoitteeseen päästään? Kyllä se vaatii sitä, että me uskalletaan nyt tehdä investointeja tulevaisuuteen. Siis sellaisia investointeja, jotka parantaa meidän kestokykyä 2020-2030-luvulle. Investointeja koulutukseen, osaamiseen, työelämään. Kaikki ne on tärkeitä. Mä oon niin samaa mieltä sun kanssasi, Antti, tästä asiasta. Meillä taitaa olla sama suunta.